Moi kaikki, mä oon Varpu, tervetuloa tämän videon pariin. Tässä videossa mä on tällaista totuus ja tehtävä ja rangaistuspurkki pelijuttua. Ja mä oon siis itse keksinyt tän, ja tää on 2025. Niin joo. Ja mä oon pelannut tätä mun kavereitten kanssa uutena vuotena, mut mä en tiedä näitä kaikkia lappuja, mitä täällä on. Ja toi rangaistukseksi tässä on tällaista makusta litkua. Ja mä en siis oo maistanut tätä. Ja se mikä mulla oli silloin kavereitten kanssa, niin se ei ollut edes varmastikaan näin pahaa. Koska tässä on kanelia, sokeria, kahvia ja pippureita ja tietysti vettä. Ja joo. Ja tätä totuus- ja tehtäväpurkkia pelataan siis sillä tavalla, että täällä on totuuksia ja tehtäviä, että sä otat täältä tällaisen ja sit se on totuus tai tehtävä. Niin joo. Mut eiköhän aloiteta tää peli nytten. Nyt aloitetaan. Eli nyt mä vaan otan täältä jonkun. Kenen kanssa haluaisit isona naimisiin? Okei, no tähän mä en kyllä todellakaan rupea vastaa, koska ainakaan julkisin, joten joo, enkä nyt ikinä vastaiskaan, enkä tietäiskään. Niin nyt mä joudun sit maistaa tätä. En tajunnut, että nyt ekaan kerran joudun maistaa tätä sit. Tää on varmasti niin pahaa, mut maistetaan tätä nyt, koska mä en suostunut tuota tehdä. Tää on ihan hirveellä. Hyi, tää maistuu ihan kauheelle. Siis toi on ihan hirveen makuista. Tää oli vasta eka, ja tähän mä en suostunut vastata, niin sitten mä joudun eka kertaa maistaa tätä. Nyt jo. Mutta tästä tulee jotain semmosiakin, että mun koko ajan ei tarvi... No mä otan nyt tän tästä. Miten pitkä olet? 151. Niin, joo. Otetaan seuraava lappu. Eli 3. lappu. Eli tätä pelataan tällä tavalla. Mikä oli paras joululahja viime jouluna? Korukello. Se korukello, kun sain korukellon joululahjaksi. Jos olette kattonut se mun joululahja-esittelyvideon, niin tiedätte. Sitten seuraava. Kehu itseäsi 5 sanalla. Viksu. Sitten hyvä kuviksessa. Hyvä kissojen hoitaja. Ja kiva. Ja kiltti. Siinä ne oli. Toivottavasti mä sanoin nyt eri jutut, että mä sanoin sitten monta kertaa samaa tossa. Okei, seuraava juttu. Okei. Siis uskotko Jumalaan? En tiedä. Okei, siis mä en tiedä, niin mun on pakko taas tätä vähän ottaa. Tää oli oikeesti ihan kauheeta. Jos haluatte tietää, niin kokeilkaa itsekin tehdä tällainen purkki ja tällainen juttu, että teet pahamakuista litkua ja laitat ihan mitä sattuu. Siis tää näyttääkin ihan kauheelta. Hyi, ja tässä päällä vieläpä nämä kaikki yrtit. Ympäs kaikki. Hyi. Ihan kauheeta. Siis toi on ihan hirveen makusta. Mut joo. Ja mä en todellakaan käy näitä kaikkia läpi tässä. Niin joo. Mulla tuli seuraavaksi.
Hitsi. Minkä väriset alushousut sinulle on nyt ylläsi? En tiedä. Enkä muistakaan. Enkä haluais kertoakaan. Oten taas tää. Koska en mä sitä kehtais paljastaa tällä videolla. Ja enkä muistakaan. Saatan muistaakaan jotain. Tiedätte mitä tapahtuu. Litkua. Hyi helkkari, tää on ihan kauheeta. Nyt seuraava. Mistä haaveilet? Mistä haaveilet? Siis mä en tiedä tätäkään. Että mistä mä haaveilen. Jouks mä nyt koko ajan tässä videossa juua tätä? Varmaan. Siis kohta mä oon varmaan juonut tän kokonaan. Vaikka että, joo. Tää tulee olemaan tosi pahaa. Niinku onkin. Tää on ihan hirveitä. Tiedoksi vaan. Seuraava. Täällä ei tule muuta kuin pahoja kysymyksiä. Täällä tulee niitä, mistä mä en tiennyt. En minä tiedä. No, kai minä ostin taas jo tätä litkua. Millainen olit vauvana? En tiedä. On kauheeta. Hyi, tossa oli niin paljon yrttejä suuhun. Kaikkea mitä liian siellä onko kauheeta. Nyt seuraava juttu. Mikä on nolointa, mitä sinulle on koskaan tapahtunut? Nolointa. Ei mulla oo mitään nolojuttua. Ei ainakaan tuu mieleen. Mutta taas tämä litku. Hyi, tää on ihan kauheeta. Vois teillä tulla jotain muita lappuja kilttyy. Seuraavaksi toiveammatti näyttelijä. Koska olisi kiva olla näyttelijä. Tulis täältä nyt jotain. Ei hitsi. Siis täällä tuli tällainen, että kuka on teidän luokan kivoin poika? En tiedä. En tiedä, taas joutuu tätä ärsyttää. Litku. En tiedä, joten siksi joudun ottaa tää, koska en tiedä vastausta, ei varmasti sanoa. En tiedä sanoa, en tiedä. Siis tässä ei periaatteessa tapahdu mitään muuta, vaikka mä juon tota litkua vaan. Joo. Luettele aakkoset. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U. Okei, miten se jatkuu? Oliko se kaksos V, V, Z, X, Ä, Ö, en mä tiedä. En mä tiedä miten se jatkuu. Varmaan meni ihan... Joo. Nyt mä vasta tajusin miten se sanotaan, mut
Ei auta muuta kuin ottaa tämä vaan. En muista miten se jatkuu tosta. En tajuu. Hyi hitsi. Voisiko niitä yrttejä olla vähemmän? Kun niitä tuossa päällä on ihan hirveästi niitä yrttejä. Kaikki tollasia juttuja, mitä siinä nyt onkaan. Siis seuraava lappu. Sitten seuraava lappu. Mitkä 3 tapahtumaa olivat parhaita vuonna 2024? Se kun mä perustin YouTube-kanavan. Sitten kun mä sain Ruususen kun mä sain 2024 vuonna Ruuskaneidin, eli tän Ruususen, joka on siis mun kissa. Sitten sit oli kiva käydä kaikissa reissuissa ja niin. Ja siinä olikin jo 3. Niin joo. Inhottavinta koulussa. No, se jos sulla ei ole välkällä kavereita, että jos ne sun kaverit kuluttaa sen välkän siellä sisällä eikä tuu sille välkälle tai sä et tiedä missä sun kaverit on silloin välkällä, niin ehkä se tyyliin. Niin joo se. Se on ihan kauheeta. Jos sä oot tuolla välkällä yksin. Ja et tiedä missä sun kaverit on. Yes, niin. Paljonko painat? No tämähän vaihtelee aina jotain. Tähän vaihtelee aina, niin en tiedä. En tiedä taas paljonko tänään painan, koska en oo kattonut. Mutta otetaan tätä. Hei, älkää nyt yritä tulkaa siihen. Hyvin taas tuli ihan hirveästi yrttejä suuhun. Tai niitä mausteita. Seuraava. Siis mä en edes osaa lopettaa tätä videota ikinä. Laita itsellesi hajuvettä. Mä käyn hakemaan tuolta jonkun hajuveden ja laitan sitä sitten. Niin joo. Noin, nyt mä hain yhden hajuveden, eli tällaisen. Mä siis laitan tätä nyt tänne. Tuolla. Niin kuin laitan tätä. Ja mä sain tänne hajuveden niin kuin ystävänpäivälahjaksi mun äitiltä. Ja sit mä ostin mun kavereille tällaisia tällaiset ystävänpäivälahjaksi. Niin joo. Ja sit mun äiti antoi mulle tän ystävänpäivälahjaksi, niin kiva. Tutio. Noin, otetaanko vielä vaikka muutama täällä? Mikä haluaisit olla isona ammatti? Vastahan tää oli niinku tossa, että mikä haluat olla, no näyttelijä. Mitä haluaisit pussata? En tiedä. En tiedä, koska tossa ei saa sanoa edes kissaa vissiin. Koska tossa ei saa sanoa kissaa vissiin, että pitää olla joku ihan muu. Niin. Taas tätä litkua. Taas. Hyi vitsi. Hyi, ihan kauheeta. Hala itseäsi. Noin. Millaisen joulutodistuksen sait? Tosi hyvän, koska te tiedätte sen, koska te olette nähnyt sen sillä yhdellä videolla, niin sieltä voitte käydä katsoa siltä joulutodistusvideosta. Mut ihan sairaan hyvä, koska mä sain Kuviksesta 10. Sitten otetaan vielä. Mitä ostit viimeksi? Oota, mitä mä ostin viimeksi?
Siis mitä mä ostin niinku viimeksi? Mä en muista. Milloin oli se viimeksi? En tiedä. Hyi. Siis mä en osaa lopettaa tätä videota. Nyt ota täältä enää vielä muutamia juttuja, koska mä en tiedä jaksatteko te katsoa tätä. Mitä haluaisit harrastaa? Mä en oikein tiedä, mä haluaisin harrastaa jotain liikuntaa, mutta sit mä en tiedä mitä liikuntaa. Niin, en tiedä mitä liikuntaa, mutta joo. Joo. Nyt seuraavaksi. Lempiruoka, no... Pitääkö mä sanoa se tällä videolla? No kai mä sanon sen videolla. No niinku, nuketit ja ranskalaiset, niinku... Scanburgerin niinku nuketit ja ranskalaiset. No niin. Se on mielestäni niin hyvää. En tiedä teistä, mutta no. Milloin sinulla on synttärit? Heinäkuun 8. päivä. Jatka lausetta. Tänä vuonna minä varmasti aion mennä Savonlinnaan talvilomalla. Joo, mä menen talvilomalla Savonlinnan. Ihan totta. Mä menen. Laula lempibiisiäsi. No mä en tiedä saako sitä laulaa. Saako mitään biisejä edes laulaa tässä videolla, koska on tekijäoikeudet, niin mä nyt sit juon tätä. Enkä mä edes tiedä mun lempibiisiä, koska mä en oikein kuuntele musiikkia. Riisujakin vaatekappale. Okei. Toinen mun sukista. Mä heitin sen tonne sivuun. Montako mä otan vielä? Okei, nyt. Otetaan vielä... No. Otetaan nyt 4 lappua. Parasta koulussa kuviksen tunnit. Ja niin. Okei, mutta minkä elokuvan katsoit viimeksi? Oota. Mä ehkä muistan tän. Joo, nyt mä muistan. Mä katoin niin kuin tuolta Disney Plusasta. Oota, mä en muista sen nimeä. Sen elokuvan. Okei, nyt mä muistan. Deskigant. Riseordret. Joku sellainen elokuva. Joo, se oli Riseordret. Niin semmonen Deskigant. Joku sellainen. Niin mä katsoin sellaisen viimeksi. Paljonko pitäisi maksaa, että möisit kaikki lelusi? Miljoona. Joo. Joo. Siis mitä toi mun ilme oikein näytti sellaiselta? Tuollaiselta niinku tässä vaan. Mun ilme näytti äsken kyllä ihan sairaan oudolta, kun mä katsoin tän lappuneuvoa. Mut.
Ihan sama. Että niinku keksi 5 J-kirjaimella alkavia pojan nimeä. Okei. Jussi, Jukka, Julius, Jiri. Oota, mitä näitä on? Mulla tuli ihan tyttöjen nimi tuli mieleen. Sitten nyt pitää miettiä oikeesti. Siis mulla on nyt 4 tässä, mun pitäisi keksiä vielä 1. No, vaikka se. Siinä nyt oli. Please. Yritin miettiä jotain. Yritin miettiä, mitä kaikki on. Oletko maistanut tupakkaa? No en ole. Miksi maistaisin? Oho! Tää video on jo 20 minuuttia. No, kai mä otan tästä vielä yhden lapun. Paljonko pitäisi maksaa, että luopuisit kännykästäsi kuukaudeksi? Ei yhtään. Ei tarvitse maksaa mitään, vaikka mä luopuisin mun puhelimesta niinku kuukaudeksi, koska... Joo, ei tarvitse maksaa mitään, vaikka sit ei ainakaan voisi tulla kuukauteen videota YouTubeen, niin ei silti tarvitsisi maksaa. Mut sit mulla olisi paljon aikaa miettiä, että mitä videoita mä kuvaisin YouTubeen. Se olisi kuukausi aikaa. Mut nyt tää saa vaan riittää tää videojuttu, koska tää on jo yli 20 minuuttia kestävä video, niin että te jaksatte katsoa videon loppuun asti. Joo, mutta tässä sain nyt luvan olla tämä video. Ja tässä tulee sitten kakkososa, jos tää video saa paljon tykkäyksiä. Niin peukuttakaa ihmeessä tää video, jos tykkäsitte tästä ja haluatte kakkososan. Peukuttakaa siis tää video ja tilatkaa mun kanavasta vielä tilannut. Nähdään seuraavassa videossa tai missä nähdäänkään. Moikka, ootte ihania!